Rautateiden ja etenkin sähköradan läheisyydessä puunkaadossa on syytä tietää, mitä tekee, ja varmuuden vuoksi ottaa yhteyttä rataisännöitsijään, jonka yhteystiedot löytyy väylän verkkosivuilta muun muassa. Rataisännöitsijä sitten ohjaa, että mitkä seikat täytyy ottaa huomioon. Täytyy muistaa, että näissä sähköradan johtimissa menee 25 000 volttia jännitteeltään olevaa sähköä, ja se on kaatajan kannalta hengenvaarallinen, mikäli tämä puu kaatuu sähköradan rakenteisiin. Ja luonnollisesti tämä on myös liikenneturvallisuusriski, mikäli siellä joko tämä sähköjärjestelmä vaurioituu tai puu kaatuu siten kiskoille, että juna, joka mahdollisesti paikalle tulee, niin sitten osuu tähän puuhun ja pahimmillaan voi suistua radalta, jolloin on sitten tietysti hengen ja terveyden riski. Eli tästä syystä niin aina yhteys rataisännöitsijään ennen kuin aivan radan vieressä olevia puita ryhdytään kaatamaan, jos on pieninkin riski, että ne saattaisivat kaatua radalle päin.